Hei, olen Erkki Hollala, 38-vuotias kouluja käymätön sekä työtön yksinäinen erakko. Mulla ei ole koskaan ollut oikein mitään kunnon kotia, joten mä sijoitun minne ikinä pääsenkään. Joka paikasta mut kumminkin häädetään. Ja kyllä, mä asun täällä. Moi. Moi. Asut sä tuolla talossa? Joo, miten niin? Mentäisikö vähän sisälle juttelemaan? Ei, sä et voi olla yksin tyypeistä. Lähetään nyt vaan. Onko mennään sinne? Tähän rauhaan. Jackson, on valmis ampumaan, jos en mä sano toisin. Kuitti. Saisiko olla vettä? Joo, kiitos. Se on muuten merivettä. No, eli joudunko mä vankilaan? Et, jos sä suostut meidän antamaan tehtävää. Se on kyllä aika haastava, mutta kyllä sä siitä selviydyt, jos oikeesti haluat selviytyä. Eli toisin sanoen, jos mä en halua teidän pompoteltavaksi, niin mä saan siitä vaan linnaa. No, kai mun on pakko suostua. Muuten mulle tulisi aika pitkä kakku. No, mikä olisi mun tehtävä? Sun pitäisi vaan toimittaa meille yksi valtiolle aika tärkeä asiakirja Suomen hautaisto-omistosta. Työt alkaisi huomenna. Mä en nyt oo ihan varma tästä. Ok, käy. Joo. Topsikko. Täällä on kaikki musta. Mun vaimon murha. Tätä mun piti tulla etsiä tänne. Jumala mitä kuset. Noniin, tässä nyt olisi tää. Joo, kiitti näistä. Mun puolesta ois vapaa ja saat asua tässä. Mikä tää nyt onkaan? Se toimii. Tää ihme.